Respawn, the official gaming breakout. Ja rakkaat Respawnin katsojat, tervetuloa mukaan jälleen uuden pelivideon esittelyyn. Tällä kertaa tuntarissa on True Boxing VR, joka on siis virtuaalitodellisuus nyrkkeily. Ja tässä otamme nyt sitten, lähdemme ottamaan matsia vastustajaamme vastaan. True Boxing VR tuo todellisen nyrkkeilykokemuksen virtuaalitodellisuuteen, kertoo pelin valmistaja. Superrealististen pelianimaatioiden ja liikkeiden ansiosta peli on suunniteltu niin lähelle tosielämän kokemusta kuin mahdollista. Opit nyrkkeilyn perusteet ja taktiikat ja käytät näitä taitoja voittaaksesi vastustajat. Näin kertoo pelin valmistaja Kaland Games, joka on julkaissut myös demon kyseisestä pelistä. Ja nyt tässä tätä testatessa tuli vastaan sellainen asia, että tämä vaati oikeasti aika ison tilan ympärilleen, koska tämä on niin intensiivinen, että tässä tulee pakostakin väistettyä ja huidottua minne sattuu. Ja jos on oikein pieni metri kertaa metri standing tila, niin sitten on kyllä tietokoneen näytöt ja näppäimistöt ja mikrofonit ja webbikamerat ja aivan kaikki vaarassa. Varsinkin jos pelaa isojen kalliiden laitteiden läheisyydessä, niin ei voi kyllä suositella. Mutta jos on tilaa, niin ehdottomasti kannattaa toi demo ladata ja pistää True Boxing VR-kokeiluun. Ainakin itselle tässä tulee hyvin nopeasti hiki ja käy liikunnasta, vaikka tässä ei nyt varsinaisesti voiman kanssa ollakaan tekemisissä, mutta koska iskujen on oltava napakoita, tässä joutuu väistelemään, vaihtamaan omaa paikkaansa koko aika, niin kyllä tässä yllättävän kuuma tulee muutamassakin minuutissa. Eli kyllä tämä on niin kuin ihan, voisi sanoa, että jonkinasteisesta pienestä kevyestä liikunnasta jopa vastaa. Tietty kuntotaso vaikuttaa, oma kuntotaso vaikuttaa tietenkin siihenkin. Mutta True Boxing VR on saatavissa PC. VR:lle Steamista löytyy. Julkaisupäivä on vasta tämän kevään ensimmäisen kvartaalin aikana, eli tammi- ja maaliskuun 2024 välissä. Mutta demon saa ladattua jo nyt ilmaiseksi, ja se kannattaa käydä imaisemassa ja testata, mikäli omalla VR-pelialueella on riittävästi tilaa. Eli suosittelen, tai sitten pitää olla tosi varovainen. Mutta peli tuntuu hauskalta. Tässä on punttis, missä voi treenata. Sitten on suora tämmöinen matsitila, ja sitten löytyy uratila. Löytyy valmentajaa, löytyy vapaa sparraussessioita ja monenmoista. Tää on oikein hauskan oloinen. Tällainen sessio tällä kertaa. Toivottavasti tästä oli jotain iloa. Minä menen ensi kerralla jonkun seuraavan pelivideon parissa. Siihen saakka, kiitos ja hei!